No niin, se olisi Mueks täällä taas. Terve, pitkästä aikaa. No ei opes pitkästä aikaa, mutta niin. Kumminkin Metroa pelailtaisiin taas jälleen kerran. Ja tosiaan jäätin sinne yhteen mömmeli-hommeli-paikkaan, mikäli onkaan. Täällä näin. Ja nuota vissiin kuulemaan kannattaa ampua nuota, mistä niitä tuloa nuota. No koitetaan ampua niitä nuota. Ihmin monsteri. Ennen tuhoudu. Jumalauta. Ai, se tuhoutuu. Kyllä se tuhoutuu. Joo, joo. Ei saakeli, niitä pitää ampua paljon. Ei helvetti, kun menee kauan. Tuukse. Aha. Hitto. Ei osaa juosta ennen. Jotenkin tuo shift-nappi. No, vaan se on. Saisikohan tällä haulikolla sitten. Oppa. Tum tum. Holy fuck. Ai perkele. No fucking way. No niin, kustahan taas tämäkin. Ei, ei, ei. Ok, what the fuck. Oikeasti, ei helvetti. Elä nyt mee vielä. Ei jumalauta. Ei on niin paljon näitä. Ai varo. Varo, mä voin ampua jumalauta oikeesti. Tämä on paska kohta. Siitäkin tuloa taas. Ei täs tullakaan. Takana. Fucking. No niin ihmeen tehokkaita tuo. Mikäli ei onkaan. Menee niinku saakeli kaks lipasta ampua. No fuck, varo nyt. Tuu. Aina niitä on lisää. Tää nyt perkele, sanot näin. Mä luen tätä loppuun niinku tähän näin. Tuhoutukaa, tuhoutukaa. Helvetti menee vaukkeen. Fuck, mä heittis. Ei enää, kiitos. Ei enää. Joo. Sellainen, se oli sellainen homma. What the fuck. Can you believe in that crap after all this? Okay, siis sama oikein. Ei mä voi liikkuu. You fucking bitch. Puuppeli. Good luck, guys. We're with you. What? Biomass. Biomassa kuivuri. Citadel. Citadel. Joo. Pausittamalla, jos kiinnostaa lukea. What the fuck are you doing, man? Mikä helvetti me ollaan mennyt? Tai sinne biomas, mutta tämä paikka näyttää. Joo, ei, mä en myöhään ole heti takaa. Joo, siellä ylhäällä olikin kivempaa. Ei, ei, ei. Tässä vaan paukkoja ole, niin enemmän. Panooksia, panooksia, aina tänne panooksia. Pistoolis olis. No ei oo sielläkään paljon, voi perkele. Holy pitveli. No, mene nyt. Sun varjo näyttää aika bad ass. Fuck. Tuossa täälläkin jotakin hemmetin murmeleita, niin. Tietysti täälläkin on noita murmeleita. Mene mihinkään! Kuulitko, tää paikka muutenkin voi helvetti, siellä tuloa. Siellä tuloa jo. Mitä helvettiä tämä paikka on perseestä. Ei vittu. Tämä on niinku, oh my. Et. Päähän. Ok. Saisiko näitä paukkuja jostakin lisää vähän niinku, tämä ei ole mikään kiva homma kun näitä. Kuole. Oppa, oppa, ai, ai, ai. Tuhoudu paska. Siin varmaan jos tähtää noota, niin varmaan tuhoutuu paremmin. En tiedä.
Ei kyllä vaikuta sillä yhtään. Joo! Jaa, siitä ei saa ammuttua läpi. Okei, mä niinku tuhlasin siinä muutaman kymmenen. Oh fuck! Missä? Mä menee jo hyvin, kun noita tuhoaa, mutta niitä on silti ihan liikaa. What? Nyt ei varmaan haittaa niitä paria, mutta kun... Paukkuja ei oo mitenkään loputtomasti. Niin kuin näkyy, niin aika hyvin ne rupia loppumaan. Joo, me ei oo. Me ei oo. Me ei oo. Me ei oo perkele, mä tuun heti perässä. That ass. Oh fuck, vittu ne kiipiä. Mene nyt. Ei oo. Haluu helvettiin täällä. Ei alas. Ei ikinä alas. Ei helvetti. Paukkuja. Ahaa. Tuhotaan. Ei helvetti. Paukkuja. Eikö oikeasti minä paukkuja? Uhu, mä haluan tuhota tämän. Ei oo mitään millä sen tuhoa. Muka pitää vaan odotella. Ei. Ai heitti. No niin, let's. Finally. What the? Venäjä, en ymmärrä. Siihen täydet powerit, niin tuo tuhoutuu. The fuck. Mitä helvettiä mä saikäri, helvetti. Näin niinku se tuli sieltä, mutta mä en ajatella, että se lyö. Santana. Tuhosko se jumalauta? Ja heti mennä piin. Ahaa, Zetakin menee muuten. Mikä maa? Eikö se on kyy? Mun pitää tehdä jotakin vitusti hommaa ja mä en ymmärrä. Taas sanoit tuon. It's now or never. Get the reactor control room machinery, please. Fuck. The fuck? Eikö toisista ole se päin? Okei, niin mun pitää mennä nyt johon. Vitun. Ot. Maat, siellä oli jotakin. Holy. Niin mihin? Ylös vaan. En tiedä yhtään minne pitää mennä, mutta joo, mennään nyt ylös. Ai siinä on joku. Katso perkele, mentiin oikeaan. Mitähän mä tällä teen? Manipulate. Ahaa, mä saan tämän tiputtaa sen päälle tai jotenkin tuonne päin. Tong. Aha, ei meni huti. Mitähän tällä pitää tehdä? No... Tong. Meniköhän oikein? Eikö tosi joku kartta muuten? Tämä laittaa niihin. No joo, tehdään niin. Okei. Olisikohan sitä pitänyt pitää siellä? Mitä se tarkoittaa? Pitääkö mun pitää tässä? No, en tiedä. Seuraavahan vaan. Täällä on seuraava. Mä katon vaan tuota kartta. Tämä on vähän niin kuin huono kommentaarikohta niin kuin. Ehkä huomaatte, mutta näette painekset mun pelailua. No niin, mun kahutus. Mitä mun pitää tehdä? No niin, ajattelin. Red Remover, tietenkin aggressio. Aa, se pitää niinku tuota... Häh, pitääkö mun jokaisen niin? What?
Mitä helvetti? Jaha. Ja uudestaan vaan. Joo. Sitä piti siis pitää kauemman aikaa samassa kohdassa, niin okei. Kyllä, kyllä. No, ollaanko meidän likillä siitä? Toi näin. Ai. No. Sitten hajota. Et hajota mua. No. Tää sitä pitää taskin vielä painaa. Vissi. Tuhoa. Häh. Tämä ei toimi. Tämä on ihan perfeistä. The fuck? No niin, contact zoneissa ollaan nyt. Ei tää mene. What the fuck oikeesti? Joo. Niin on. Mut. Movement blocked. Siis what the fuck tämä on niin oikeasti. Miksi tämä pitää olla näin vaikea peli näin helpoksi peliksi, tai siis niinku sinänsä näyttää helpolta tai tietteeksi tee niin. What the fuck. Movement block. Okei. Okay. Ai. Okei, okay, sitten siitä vaan alhajelujaa. Okei, okay. Sinne piti ottaa vauhtia. Oi juma. On se niin monimutkaista. Half power. No niin, sitten jatketaan. Ai. No niin, kiitos. Alahan vaan ja nopeaa. Ei oo enää. What? Ei ku on tarkkaa. Häh? Pysy nyt sääkeli. Ja alas ja nopeaa. No hei. Vielä yksi oli. Saa nähdä keritään. Vähän luulen, että ei juttu. Nyt vähän tuli mokaltua. Okei, kiirus. Yksi vielä. Tulee contact zone reach, niin sitten nopea ala. Osu. Ja ala havaa. Tong. Yes. Riittiköhän tuo, toivottavasti. Ainakin saatiin ne kaikkeen. Okei. Annetaan. Okei, mihin on manhole? Mikä on manhole? Mihin vitussa mä oon? Häh? Mihin mä oon? Okei. Okay. Oh fuck. Manhole, okei. Okay. GTFO. Ei! Mihin nämä on? Ei vittu. Hyvin mä vedän, ei se mitään. Ylähän vaan. Oh fuck, siellä on niitä paskoja. Meni vähän on hypyt niinku huttia. Ei siellä kuulu niitä hemmetin ääniä. No, mihin se oli? Too bad we have lost the lift. Well, thank God that in the past everything was built in pits. No niin, koitan nyt mennä. We'll come back here and finish what we started. Hituri! Ota kiinni, jos saat! Ota kiinni, jos saat! What the... Jäpeee! Ei toimi. Ei toimi sullakaan kumminkaan. Tätä kovit, mä yritin painaa kyllä. Ei onnistunut. Uhuu! Hissii! Pau! Ei nuota, saatana. Nuota ei käyty. Rahaa. Ja rahaa palaa. Vai voikohan tuota rahaa käyttää vielä mihinään vaiheessa? Tai enää mihinään vaiheessa? Toivottavasti. En kyllä oo tiedä. Toivottavasti. Muuten mä kyllä käytän nuo paukut. Ne on nimittäin parhempia mun mielestä kuin nämä.
Nämä hemmetin paskat 4.5 milliset, ei miten, ei mitä siinä minä tiedän. Ei ne olekaan paljon. No, ääni on ainakin parempi siinä. Puhuu paskaa. I see what you're talking about. Between the cities, the metro tunnels will once again be filled with fast silver trains. Everything will be... Everything. Everything. Everything you say... Mitä? Separation. By fire and soul. Siinä on meillä, meidän kartta, mistä me ollaan lähdetty, ja me ollaan nyt taas punaisesta. Valkoista pitkin, niin ollaan menty periaatteessa. Ja onhan tässä jo kuljettu kumminkin aika paljon, että onhan tätä tullut tietty pelailtuakin joka jakso jotain 20 minuuttia, tai joku 22 jaksoa vai? En mä muista. No, mutta kumminkin. Johan me ollaan taas täällä. Mihinhän ne on ne? Tears Ullman. Nekö on täällä laiskotellut? Hito tosissas. Täällä on komen näköinen paikka. Niin meni jo. Atana ei tuli. Missä on Ullman? Holy fuck. Näkkiä pois tuossa. Ai siellä. I see you, man. Paukkuja, paukkuja. Holy. Oh, kiva, kiva. Kiva, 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 kiva. Oikein kiva. Joo, se voi vaihtaa vissiin siitä ja... Siinä on vähän granaattia. Tarvisiko tuota... Mikä aset tuo on? Se tän tilalle. Ei, vatte. Ei, tämä on kyllä huono. Vai onko? On. Siinä ei ole pidikettä hommaakaan. Okei. Okay. No mihinkä tuo? Minkä aseen tilalle tuo? Vittu, ei se! Sitä saa. Eikö mulla on sama vissiin jo. Niin mihinkä piti mennä? Tänne. Kö? Nekö? Katsotaan. Ris, ostanko Tower and Sette Missile Guidance System? Okei. Okay. Niin. Joo, eli tännekö vai? Guidance System. Guidance System, mikä se on? Joku ohjauskeskus? Missihin? En mä tiedä. Mutta missä se on? Auttaisi aika paljon, jos me tiedetään. Paina nappia. Ei. Hyväs pois. Eikö täällä sitten olisi jotakin? Täälläkö? Mihinä se on? Ei jumalauta tämä peli. Ei jumalauta tämä peli. Aa, tämä. Voi hitto kun... Tää on huono peli mulle. Mennä nytkö? Minä se on? Ei mulla sitä oo. Jumalauta. Ops! Sori! Mitä mä nyt? Oliko se edes se? Vittu ei tainnut olla. Voi helle. Voi eikä. Minä se yks toinen tyyppi on. Tämä paikka on perseestä muutenkin, ja nyt täällä ei saakeli edes tiedä taaskaan mitä tiedä. Sitten mennään niinku viime jaksossa. Noniin. What the fuck? Mä en halua olla sua näin likille, tää tuntuu jotenkin homolta. Mä haluan vittuun tästä. Chapter 7 Tower. Miller and I left the train. Okei. Okay. Joo, pausittamalla. What the fuck? Aivan. Tää on niinku siinä alussa oli. Ai niin joo, tämä on tätä tarinaa niin periaatteessa. Tai siis niin me ollaan nyt tässä hetkessä, mutta siinähän oli sillä lailla. Hieno. Don't you look around. Fire! Fire in the hole. Die, motherfucker. Die! What? Where are they? This shit is... Holy fuck. Kill it!
No nyt mä oon pareja, mutta nämä on vaan parempia kanssa. What? Don't you even think about it, man. What? Kuoltiinko edes? Ei kai. Holy shit! Siellä olisi ollut paukkoja vissiin. Demons! Motherfucker! Get to the chopper! Holy shit, grenade! No! No muistan tänne. Eipä muista. Taju meni kankaalle, ei muista enää. Niin mäkin sua. Kyllä vain. Joo, mene pois. En mä sua kaipaa. No en ole. Tower. Missä? Niin nyt pitää mennä toweriin. Tämä ei ehkä ei ole aivan ehkä tämä final episodi, mutta tuolla on vissi jo aika likillä. Ei ne kuole! Paukkuja, jumalauta. Missä? Kun ei näe. Menee nyt jo. Tapas se. Siinäkin on mennyt jo. No joo, menee. Kyllä jää paikalle. Ei saatana. Minne? Helvetti. Meni jo. Mennähän te itse. Kun mä lautan ne tääni. What? Let's not all go back. What? Okei. Se meni vissiin perseellensä, mutta tuota jos jatketaan sitten ensi jaksossa tuosta last checkpointista, eli niin. Se olisi ensi jaksoon. Ensi jakso ehkä voisi olla final. Mä tuntuu siltä jotenkin, että nyt rupeaa olemaan aika lopussa tämä. Eli ensi jaksoon. Se on. Moikka moi.